Jaha, sehän on päivä ja nyt ollaankin siellä nurkassa hyvin pitkälti. Niin kahta ja postia on tullut rassoijalle näille leveysasteille. Ja katsotaanpas, jotta niin miten tämä on tullut oikein Oulusta asti tämä paketti. Ja tuota, niin ei muuta kuin aukaisemma, niin tuosta kun näyttää ratkomaan. Lähtisiköhän tuo tuosta aaki. Tää on vähän tuota niin tuolla tavalla teippi ja siitä on laitettu. No joo. Siellähän näkyy olevan kahtoja kirjettä ja tuota niin mitähän tätä löytyy? No, eipähän tuossa. Luetaanpas kirje ensin, niin katsotaan miten rupeaa löytymään tieltä. Elikkä tuota Oulusta asti ja tuota niin Timpaa 91, elikkä kahdella aalla. Ei ole Timpa vaan Timpaa 91 on laittana tällä tavalla, että saa lukea videolla. No ei muuta kuin luettaa, että niin tuota aloittaa tällä tavalla, että päivää rassoja ja tältä Pohjois-Pohjanmaalta, ei kun vaan päivää sinnekin päin. Olen seurannut sinun videoita jo muutaman kuukauden ja en voi muuta kuin antaa ison peukun. No mikä ette? Se on hyvä istulta, niin rassoja videotti kelepoo tällä tavalla, niin ei kun paranno. Tämmönen tapan talla ja hyötyy sinun videosta tosi paljon. Ne on hyvin opettavaisia ja mielenkiintoisia. Itseä kiinnostaa eritoten autojen sähköihin, erinäköisiin rassauksiin, muun muassa vepaaston toiminta, kunnostus ja asennus. Toivottavasti et lopeta videoiden tekoa. Timppa kirjoittaa tällä tavalla, niin tuota joo, kyllähän tässä näitä kaikennäköisiä rassausvideoitakin on tullut ja noista lämmittimistähän on vähän niinku sitä tekniikkoa, semmosia perusperiaatteita ja mikunia on laiteltu näihin tuolla keinoin ja kolme osaa siitäkin suotuna aikaa. No nythän tuli uutena sitten vielä tämä niinku eperiasennus tuohon meidän Toyotaan, että siinä tullut semmonen ihan mukava rassausvideo kanssa, että toivottavasti sitä on muillekin hyötyä kaikennäköisille rassoijille, että kyllähän näitä on ihan, kun niitä ei ole paljon tuupissa varmaan kuvattuna tuolla keinoin, niin luulisin, että niistä ei ottaa hyötyäkin peräti. Ajattelin ilahduttaa näin joulun kunniaksi pienillä muistamisilla ja kumminkin pyrin näyttämään, että teet arvokasta työtä täällä YouTubessa, vaikka moni ei tajua, mitä tarkoitan. PS, toivottavasti saat vahvistimen kuntoon. Joo, tässähän nyt sillä keino, että niin tuota tämä tuupihommakin, niin tuota se nyt on sitten mitä on, että niin onhan sitä kaikennäköisiä vilmiä tehty tuossa ja tehdään edelleen, että aina kun aiheita löytyy ja saatte ehdottaa työkin siellä kameran takana telekkarin järjellä sohvalla, että niin minkä näköisiä sitä tulisi tuota niin mieleen, niin yritetään sitten jotain niistä aina saada selvyyttä. Tuollaisia lähinnä teknisiä juttuja näitä kaikkia. Ja näitä tässä Timpan kanssa on sähköpostilla, kun hän lähestyi, niin tuota niin vahvistin ilmeisesti löytyy tästä laatikosta kanssa, mutta katsotaanpas mitä sillä sitten on. Jatkuu tällä tavalla, että satteisin terveisin Timppaa 91 ja hyvää jouluodotusta ja parasta uutta vuotta. No mikä ettei. Kiitoksia sinne päin vaan ja tuota niin semmosen kirjeen on ja siinä näkyy kuusikin olevan tuolla nurkassa. En tiedä näkyykö, mutta kamerassa tuolla tavalla, mutta siellä sieltä löytyy. Vähän heikko valo tuossa, mutta eipä hän tuossa.
Joo, katsotaanpa yllätyslaatikkoa sitten, miten tätä löytyy. Jaha. Tullaanpas ihan lähemmäs, kun on kamera tää tuo luotan kanssa, niin ruvetaan kahtelemaan, että mitä kaikkea tästä löytyy. Elikkä ensin näkyy olevan tuommoinen niin kultakaatriina. Kahvipaketti. No se tullaan ainakin käyttöön hyvin pitkälti ja tuota niin ihan hyvä. Kiitoksia. Mikäs se tämmönen on? Seuraavaksi löytyy tuommoinen laatikko. On tuommoista niinku melkein tuumoa vahvoa. Jaha. Tämähän näyttäisi olevan tämmönen niinku juustosetti. Viinipullo aakasin jo löytyy ja vehteen harukko. Elikkä tuota niin tämmöisellä paketilla varmaan päästään sitten niinku tuohon uuteen vuoteen ja joulunseuttuun käsiksi sitten. Kiitoksia. Tämähän on hieno. Hieno systeemi. No mitäs muuta sitten? On pakattu loottaan. No nyt se löytyi sitten. Teotoranttia näköjään rassoijalle. Elikkä tämä nyt sitten tuota niin pystyy töihin lähtiessä ja saunan jälkeen ja tällä tavalla niinku ja power break cleaneri. Mitä tuossa lukkoon niin tuota niin tällä lähtöä kyllä ja öhähtää hyvästi, niin jos ei saada se muuten irtoa, niin saippuvan kanssa. Joo, no entäs sitten? Laatikon pohjalla viimeisessä näkyy olevan sitten tämmönen vahvistin pakattu. Tämmönen systeemi. Näin ja tuota niin magnaat lukkoo tuossa ja tässä nyt vissiin oli sitten jotain remonttia vähän, että niin ilmeisesti nämä virtaliittimet on vähän harottaa niinku mieluummin mitenpäin vuoni, niin tuota näitä pitäisi vähän entrata ja katsotaan, että niin minkälaista tuota niin projektia tästä suohan aikaan. Ja kenties viteen joo, että jos se nyt tuommoisella niin juotussysteemillä menisi tämä, niin ihan hyvää niin oletusarvona oli, että niin tuota no virtaliittimet on vähän irti tuolla ja tuota niin sillä tavalla, että niin vahvasti ei saa niin kuin sähköjä oikein. Kyllä. Tämmöisillä näkyy menevän nyt tämä systeemi, että mielenkiintoista kaiken kaikkiaan. Siinä on nyt sitten niinku ensimmäisiä rassojan tuota tämmösiä niinku kahtojaposisysteemiä, että mitkä on sitten niinku tulluna ihan perille asti, että eipähän tuossa ruvetaan kahtelemaan niitä ja tuota niin vahvistimesta tehdään sitten pientä pätkeä, kun sitä ruvetaan entroomaan tuossa. Kiitoksia vaan kaikille kahtojille ja tilloojille. Palataan astialle. Uutta filmiä pukkoa tuossa.